Minkäslainen konsolipelimies sä oot? No Miska tosuhasta saanut mut voittaa, mut kyllä näin se on yleensä niin käynyt, että näin aina kääntyy mun voitoksi. Oon mä niinku keskivertoa parempia. Niin. Onks tää NR se ainut oikea peli vai tuleeks muutakin? No FIFAa tulee kans pelattua. No on kaksi ehkä kovinta, mistä mä tykkään. Minkäslainen kämppis toi siitä on? No ihan hyvä kämppi, sit tullaan kyllä hyvin juttuun, mutta että tänä aamun piti antaa vähän palautetta, kun kaveri oli jättänyt ton puhelimen yöllä äänelliselle, niin piris vähän väliin, mutta että muuten kyllä ihan hyvin sovussa pysytään elelle. Entäs minkäslainen kämppis sä ite oot? No, mä en tiedä, Miska varmaan osaa vasta paremmin, että ainakin koitan olla hyvä kämppis, mutta että on aika tarkka silleen, että just että yöllä saa nukutuksi hyvin ja tolleen. Että sitten kavereita varmaan oli jo eilen kattoo matsia ja perhettä, niin onko heidän kanssa kerennyt ole yhteyksissä? No yhteyksissä joo, mutta että en ole nähnyt niinku paikan päällä, mutta että tosissaan oli eilen kattomassa ja ollaan kyllä viestelty jonkin verran. Että iso asia myös heille. Entäs minkälaiset odotukset tosiaan löytyy sulta turnausta kohden ja ihan itse omia esityksiä kohden ja joukkuetta kohden? No totta kai just se päätavoitehan on se joukkueena menestyminen, mutta että just että oma tavoite on siinä, että pystyisi luomaan jonkun maalipaikan ja niin kuin auttaa sitä kautta joukkuetta, että pystyy tuomaan sitä omaa hyökkäysvoimaa ja kamppailuvoimaa ja sitä työntekoa sinne. Mä oon vähän semmoinen duunariosaston mies. Mä teen paljon hommia ja sitä kautta tulee sitä niinku palkintoa. Liput nuorten MM-kisoihin myy lippupiste.